Huomenta. Sehän on sunnuntai aamu. Kello on siinä 9 pintaa ja lähten nyt käymään tuolla Siilinjärvellä ja Kuopiossa. Siellä on semmonen homma, että minä käyn siellä JP-tuningilla. Siellä se teippari laoksi, niin siellä teippaillaan vähän juttuja, katsotaan niitä sitten tarkemmin siellä. Ja sitten Kuopiossa käymään semmosen taikurin luona. Katsotaan, että onnistuuko taikuri koijomaan minua ja katsojia. Ja kylläkö se pitäisi ihan hyvää taikuri olla, jos se keikkahommia tekee näin, mutta siinäpä se sitten selviää. On tällä laoksilla nyt JP-tuningin laoksit ja teippaillaan. Elikkä tuosta nyt Mersusta nuo jalopuuosat. Jalopuuosat niin laaksiteippoon tuommoisella 3M mattamustalla teipillä, että minä haluan musta sen sisusta. Mustas kokonaan, että kun se on jalo kulahtunut, tämäkin keskikonsoli osa ihan kulahtanut, kulahtanut tämän jalopuutietillä kaikkia tämmösiä, niin tullaan paljon paremman näköinen sitten mustalla. Kyllä se minusta musta on parempi kuin hiilikuitu. Vai mitäpä sanoo laaksi? No on se. Tällä samalla kalavalla niin aatot vei vettä ylikki. Näetkö näitä miniraitoja on tässä? Niin on. Valoa vasten näkyy, niin on ilmakanavia. Eikö se vittu oo, jos aato veettään tämmösellekin hyvin, niin eikö se pian nehän pyssyy vitu hyvin? Juu, pysyy. Se taipuu helvetisti, kun sitä lämmällä venyttää. Ja voispa sanoa, että saattaa olla jopa parempi kuin muoli. Tähän ei tule jälkeäkään. Kyllä se suojamaalia. Mutta aina autossa pitää olla kunnon maalipinteen, niin kun tämä pystyy tekemään. Niin kato, kun sillähän näkyy nyt kaikki alta tieltä. Niin. Kaikki näkyy alta, jos on jotain epäkohtia. Rasvan poisto sitä ensin ja liity sinäkin pilluliitto. Se tuo on paras liitto, mistä minä olen tähän mennessä kuullut. Pilluliitto. www.pilluliitto.com. Siinä on tuo keskikonsolin tuo vittu lämmönsijätö. Lämmä sieltä hässä. Ovivalaamis. Ylän takaa ovi tulossa. Osa tieltä on valaamis jo. Tuolta vielä tuo tuhkakuppi on teppomatta ja tuhkakuppi ja nämä listat. Ja toisaalta puolen kanssa nuo ovien blistä. Joo, siellä se laaksi on vaan työnteossa. Sieltä se ruppee vaan aatosisusta muuttumaan mustas pikkuhiljaa. Siinä on semmonen aate, pistäpäs nyt palot kiinni. Nui se hohtaa pimmessä sitten. Laaksi, eikö tämä laaksi sinun tekemä ole? Joo. Laaksin tekemä on. Eli tämmönen ihmeellinen laatikko, voin työntää käen läpi. Täällä ei ole mitään niinku kummallisuuksia, sä voit itse katsoa. Että sitten on tämmönen magneetilla aukeaa yksi luukku vielä. Niin. Pien luukku, missä on kaksi pientä reikää. Voit katsella sitä ihan rauhassa. Niin. Kato, että nämä on tämmöisiä ihan normiköysiä, että näissäkään ei ole mitään magneetilla katsottu. Vetäisitäisiin vähän yhdessä tälleen vastakkain. Että näissä ei ole mitään. Nämä on ihan ok. Okei. Puolivälistä otetaan nämä köydet. Eikö aika lähellä puoliväli? Ja nyt, kato, että nämä päät ei käy missään vaiheessa täällä sisällä. Nämä irtopäät. No niin, ja nyt työnnetään tänne ja täällä laatikon sisällä. Tapahtuu erikoista, nämä nimittäin saadaan linkittyä nämä köydet. Ja kun nämä
vedetään täältä, otatko kiinni siitä, niin nämä on ihan oikeasti linkitty täällä. Niin. Ne tapahtui täällä laatikon sisällä. No sinua tietysti kiinnostaa, että miten tämä tapahtuu. Totta eikö vai. Niin? Okei, tehdään tämä näkyvästi. Tällä tavalla vähän ovelammin, eli laitetaan toinen köysi tänne, toinen köysi tänne. Sitten pistetään laatikko kiinni. Sitten meillä on täällä otetaan joku kynä, otetaan vaikka tämä. Niin sä voit pujottaa tämän kynän noista lenkeistä, irtolenkeistä. Työnnä läpi. Joo, mä vedän vähän tuosta nurin päin. Ja sitten ei tarvitse muuta kuin napsauttaa sormia. Pudotetaan tänne laatikkoon sisälle. Ravistus ja me saadaan vielä suoraksi. No sä tietysti ihmettelet, että mikä juttu tää oli, eikö niin? No niin, kato. Tehänpäs tämä nyt vähän nopeammalla tahilla. Eli laitetaan näin. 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 Ja nyt työnnäpäs siitä lenkestä se taas se taikasauva. Niin. Noin, vedetään. Ja nyt toinen kerta, katsoppa tarkkaan. Otetaan pois. Pien ravistus. Katsoppa, mitä nyt tapahtuu. Niin. Nyt ne linkitti tuolla sisään. Ja ne on taas ihan samalla tavalla. Voit kokeilla. Niin. Ja tämä laatikko osaa vaikka mitä muuta erilaista, mutta mä näytän joskus myöhemmin sitten, mitä tämä osaa kaikkien tämmöiseen. Korttipakka, niin katsotko, että tässä on ihan normi korttipakka. Sekoittelet sen, että se ei ole minun jäljiltä. Se on ihan sinun omilta jäljiltäsi. Kasinolla töissä ollut tuosta sekoituksesta päätellä. Kyllä menee vähän siihen tyyliin. Kasinollahan ne tekee tuolle. Kasinolla tekevät tuolle. Tämä tehdään erittäin rehellisesti nyt nämä. Joskus katsot tällä tavalla, kun sanotaan, maailmassa on satoja tuhansia korttitemppuja. Ne alkaa sanoa, että ota joku kortti. Niin alkaa myös tämä. Mutta minä voisin sulle ojentaa täältä jonkun kortin, sä et välttämättä huomaa sitä. Ja tehdään tämä niin rehellisesti, että laitetaan tähän pöydälle. Ja nyt saat valita yhden kortin, minkä tahansa. Ja kun oot valinnut sen kortin, niin laita mieleen, mistä kortista on kyse. Joo. Kirjoita tussilla sitten tähän jotain, vaikka oma nimi. Voit laittaa pankkikortin tunnusluvun esimerkiksi tai ihan mitä haluat. Siis. Joo. Niin sä muistat sitten sen. Tuosta saat työkalun ja saat ottaa kortin. Älä näytä mulle. Okei, mä otan nämä kortit tästä. Muistat kortti. Kyllä. Pistetään siihen. Ja tällähän ei ole nyt mitään väliä, missä tämä kortti on, koska se on merkattu kortti, niin sehän löytyy täältä. Kyllä. Ne voidaan vähän sotkea tätä pakkaa. Sotketaan sille, että heittää. Noin. Vähän kädet kuivaa. Siinä on merkattuja kortteja. Ei sun tämä. Ei. Okei. Täällä voi joukossa olla merkattuja kortteja. Se voi täällä vähän vilahtaakin, mutta... Tämä on hyvä, kun joskus yöllä tekee tämän tempun tuolla ravintolassa, niin kun ihmiset ei muista, mistä kortteista on kyse. Oliko tämä? Ei. Ei ollut. Eikä tämä? Ei. Okei. Okay. Ei ollut pohjalla? Ei. Okei. Okay. Eli se on täällä välissä. Joo. Okei. Okay. Nyt mä teen itse tempun. Nyt katso tarkkaan. 1000 huomaa, mitä mä teen. 1, 2, 3. Noin. Huomasitko, mitä tapahtuu? Ei. Et huomannut. Okei, okay, hyvä. Mulla ei ole kädessä mitään. Ei. Ei ole hihassa. Ei. Käsi on ihan tyhjä. Kyllä. Niin mulla on täällä taskussa ollut koko ajan tämmönen miesten nahkalompakko. Ja täällä lompakossa, täällä on yksi sininen kortti. Tämmössä muovissa. Olisiko hämmästynyt, jos tää olisi sinun merkkaama kortti? Kyllä. Kato, että sulla on reikä, mä voin työntää tätä. Mikä se oli arvolta se kortti? Olisiko se 7? Mikä 7? En muista. No 7, punainen vai musta? Punainen. No tää on punainen 7, nimittäin jokeri voi olla mikä vaan.
Oliko hyvä? Kortti loppu. Eikö ollut hyvä? Tää on kuopiollista, saa käyttää sitten. No niin, hei, ota jatketaan. Nostetaan vähän panoksia. Mulla on täällä tämmönen muistikortti. Okei, mä katson sen verran iäkkäpi, että tämmönen muistikortti on aina. No. Mulla on nimittäin täällä itse asiassa toinen tämmönen pienempi lompakko. No. Ja täällä pienemmässä lompakossa, niin täällä on vetoketjun alla, niin täällä on yksi kortti, otakse kortti. Onko tuo se sun merkkaama kortti? Tämä on kortti lompakko. Tämä oli jo tehty. Niin, tämä on kortti lompakko. Siinäpä sitä on ihmettelemistä. Mitenkö se tuonne lompakko eiks? Niin. Tätä en kyllä osso ennen sen. Sä oot kortin pitää muistona. Muistat, että se on vaellellut se kortti sitten tuolla. Kyllä se minun kirjoittama on. Niin, en ole kirjoittanut. Tänä aamuna tuli mieleen, että joo, mä olin meillä ei ole veistä. Ei, tässä voitais olla lautanen olla, veitsi pitäis olla. Mutta mehän voitais ottaa loppupeleissä, niin mä luulen, että täällä on minun salainen avustaja ja mitä me saatais tänne vähän safkaakin. Mehän voitais safkaakin laittaa tähän. Nyt meillä on haarukoita ja haarukoita. Mistä se tuli? Ne, mut sinä saat sitten kynijättämään. Minä en tähän osallistu. Ole hyvä. Mistä se tuli tuo lintu? Ole hyvä. Minä lähden menemään. Täällä on vähän mahaa löysällä. Tää tekee kato joskus pikku ruiviin. No. Aina kun eläinten kanssa on, niin ei voi tietää kato, että mistä, mitä nää tekee. Niin. Mut onneksi me ollaan 2010-luvulla. Ja linnutkin on ihan äärettömän viisata. Ne tietää, mitä pitää tehdä, jos sattuu tommonen vahinko. Niin, niin. Kolmannella lähtee viheydyksestä. Oot sä valmis? Okei. Okay. Tää on ihan äärettömän viisasta. Tätä ei suomalainen talitintti nimittäin osaakaan. Tätä tulee nimittäin yksi, Minni muista, kaksi vihelyksestä. Juu, juu, kato, kato. Kolme. No niin, no. Se antaa tyyppiä tyyli. Älä suutu nyt. Ui, nyt se onkin kunnolla kyllä tyyhittyä. Sä oot paperin muistoksi, että ole hyvä. No niin. No niin, eli tässä on nyt semmonen homma, että JP Autotuning ja sitten Lauksi, niin laittaa tämmönen arvonta. Ne lahjoittaa tämmösiä vehkeitä nyt. Elikkä siinä on tuommoista kumimaalia. Tämmöistä kumipinnoten maalia. Ja se on semmoista maalia, että sen saa sitten pois tuota tarvittaessa, että sillä pystyy, jos haluaa semmoista pikaa, niin kuin pikaa äkkiä tehdä, vaikka vanteet muolata, niin tällä onnistuu ja siinä on harmoota, mustoa, valakosta, violettia ja vihreitä. Elikkä nämä kaikki maalit plus nämä kaikki tarrat, mitä tässä on ja tuolla on lisse, niin näistä tullaan sitten arvonta ja Facebookin puolella on tämä arvonta ja siihen pystyy osallistumaan niin, että jakkaa ja tykkää siitä julkaisusta, niin sillä tavalla pääsee arvontaan mukaan ja koko tämä paketti lähtee yhdelle voittajalle koko tämä paketti ja se arvonnan voittaja sitten niin tuo Lauksi vaikka valittoo sitten siltä minun Facebook-sivulta.